Morjesta! Tänään olisi pikkasen jännempi aihe. Moni varmaan tietää tämän SMDn DD1 säröilmaisin laitteen vahvistimen säätöön. No tämmönenhän on kohtuu kallis, että tää maksaa useamman satasen, niin no tässä on tämmönen vastaava, mikä ei maksanut mulle yhtään mitään. Mä nyt heitän tästä kohta vähän tarkemmin tän rakenteesta ja sun muuta. Näissä on vähän eri toimintaperiaate, mutta no, minä näytän kohta. No niin, mulla on täällä nyt testipenkki valmiina. Elikkä mulla on täällä nyt tämmönen Grunsi Ground Pounderi. 1000 wattinen GPX 1000.4. Joo, laatu vahvistin. Ja mulla on tää tuolla kainissa on tuo ruuvimeisseli ja tämä kaikki on kytketty nyt oikein. Katsotaan mitä tapahtuu. Huomaatteko? Eli kun tää syttyy tuo distortion valo, täällä kuuluu ääni. Ja tää on näin kätevä laitos. Kuulee heti tuon särön, milloin menee särölle. No joo, seuraavaksi katsotaan mitä täällä on sisällä täällä mun paketissa. No joo, katsotaan mitä tää mun boksi pitää sisällään. Elikkä mulla on tästä tämmönen Ground Zeron luotidiskantti. Toinen näistä on hajalla, niin mä tätä nyt päätin tässä käyttää. Mä oon nähnyt muitakin videoita, missä on käytetty diskantteja, mutta ne on ollut jotain kalottidiskantteja tai laajakaistoja tai semmosia. Ja niistä lähtee aivan liian pieni tuo se säröääni. Luotidiskantista tää on niin herkkä, niin tästä lähtee törkeän kova ääni, niin sen särön kuulee heti, kun se on pikkusenkin säröllä. Eli täällä ei ole mitään muuta kuin tää diskantti ja tässä on tämmönen peruskonkka, mikä tulee tämmösen diskantin mukana. Tämmönen. Tää on 3,3 mikrofaradi. Muistaakseni. 250 voltti. Näitä saa vaikka 400 voltinkin, jos haluaa vähän järeempiä vahvistimia mittailla. Niin hommaa tämmösen 400 voltin sitten vaan. Eli tämä on tässä pluspiuhassa. Plus kaiutin johossa. Ja miinus menee suoraan tuolta. Plus menee tosiaan tän konkan kautta. Ja tässä tosiaan ei oo mitään muuta. Se on tämmönen vaan. Eli jos on tämmönen ylimääräinen diskantti ja sitten löytyy joku konkka jostakin, niin tämä on näin simppeli homma. Mä tosiaan ihmettelin, toimiiko tämä oikeesti, niin kyllä, se toimi. Tämä toimii täydellisesti. Mä kokeilin tätä muutamalla eri vahvistimella ja kaikilla toimii, en kyllä olisi voinut uskoa. Ja tää maksoi mulle 0 €, mulla on kaikki nämä tarvikkeet löyty jo. On jäänyt ylimääräiseksi niin ajan saatossa. Ja tämmönen kapistus, että jos kiinnostaa tietää milloin vahvisti menee särölle ja justi on tämmönen vanhempi vahvisti, missä ei särövaloa oo, niin tällä sen saa tietoon sitten. Ja ei tarvitse ostaa enää mitään SMD DD1 tämmöstä hommaa varten. Sitä selviää näinkin halvalla. Tuossa testissä mä käytin 40 Hz taajuutta, mitä kuuluu käyttää tuolla SMD-mittarilla. Sitten se konkka suoratti kaikki ne matalat taajuudet pois. Niin
täältä ei kuulunut ollenkaan sitä bassoa, niin kuin huomasittekin, että sitä ei kuulunut ollenkaan. Täältä kuuluu pelkästään korkeat äänet. No, se särö on aika korkeata taajuutta kumminkin. Se kuuluu tämän kautta hyvinkin. Eli pitää olla semmonen joku oikein herkkä kaiutin vaan, eikä just joku luotidiskantti, millä sen särön kuulee. Ja suorattaa ne matalat vaan pois tommosella konkalla. Ja tämä oli niin simppeli homma, että oli kyllä vaikea uskoa, että tämä toimii oikeasti näin hyvin, mutta voin suositella. Morjens.